Nyt ei ole kyllä pienintäkään käsitystä missä ollaan, mutta tuolta näköjään saisi rintajoupilta autoja, jos sattuisi olemaan ylimääräistä rahaa. Kyllä siellä jokunen kappale olisi mielenkiintoisia kulkuneuvoja. Onkohan siellä yhtään Saab-ajoneuvoa kaupan? Pystyykö Tampereelta ostamaan Saab-ajoneuvoja? Tuossa lukee, että Lokomon katu. Ilmeisesti siellä on ollut sitten joskus. Vai onko edelleenkin? Kyseinen tehdas. Ei taida kyllä semmoista olla olemassakaan enää nykypäivänä. Ja taas ollaan jumissa liikennevaloissa. Tää on kyllä mielenkiintoinen paikka. Aivan, siellä on Kirpputori Areena. Mennään siis katsomaan Kirpputori Areenaa ja siinä olisi muuten Toyotan autoliikekin, mutta jos nyt ei jätetään kumminkin Toyotan autoliikkeet väliin, että ei mennä katselemaan sitä, paitsi onkohan edes sunnuntaisin auki, kun tänään on sunnuntaipäivä, tuskin ne ovat. Mutta. Niin onhan tuossa kyltti, että Hatanpään terveysasema ja sairaala. On siellä siis jonkinlaista toimintaa kuitenkin vielä olemassa. Mutta asiaa vihkeytymättömänä niin vaikea sanoa, että mitä toimintaa siellä sitten on. Eikö näistä nyt oikeasti muuten pääse ikinä yhtään mihinkään näistä valoista? Ilmeisesti ei. No niin. Mango Hotelli. Ja Metson Tampereen tehtaat näyttää olevan siinä. Mutta mikäpä se siinä on? Siinähän on juna. 575 veturi. Mikähän mahtaa olla kyseessä muuten? Kyllä tulee jotakin toimintaan, koska siellä näyttää olevan uuden kiiltäviä laitteita tuossa pihalla. Ja tehtaan kyljessä on vuosiluku 1961. Autofiksaus ja renkaan vaihto. Täältähän saa kaikkea palvelua. Täällä on siis Kirpputori Areena. Mennäänpä katsomaan Kirpputori Areena.